Sä tykkäät saunaa. Mä rakastan saunaa. Joo, sori kun sanoin vähättelevästi, että tykkäät, mutta sä rakastat saunomista. Ei se mitään, sä saat sanoa myös, mä myös tykkään. Siis mä rakastan saunoa, mutta mä en ole ikinä käynyt yhdessäkään Tampereen tällaisessa yleisessä saunassa. Olet ikinä käynyt Rauhaniemessä? En siellä saunassa. Sun olisi pitänyt sanoa etukäteen, on tässä mennä sinne saunaan. Niin. Siis mä tykkään saunoa yksin, mutta jostain syystä mä en hirveästi välitä mennä saunoon muiden ihmisten kanssa. No joo, mä ymmärrän sen myös. Kyllä mäkin monesti tykkään saunoa yksin, siinä on jotain rauhoittavaa, mutta siinä on jotain tosi hienoa siinä semmoisessa tamperelaisessa niin yhteisöllisessä saunaperinteessä. No mikä siinä nyt sitten niin hienoa on? No mä rakastan Rauhaniemeä sen takia, koska tää on jotenkin tosi semmonen, niin oikeesti tähän niin on nimeltään Rauhaniemen kansankylpylä. Ja tää on yksi Suomen vanhempia julkisia saunoja, melkein 100 vuotta vanha. Ja tää on oikeesti niin nimensä mukaisesti kansankylpylä, että tänne tulee niin oikeesti ihmisiä tosi monista erilaisista niin taustoista ja eri ikäryhmistä. Ja tää on oikeesti semmonen vähän niin kohtaamispaikka. Ja sit saunassa tavallaan kaikki on niin tasavertaisia, että siinä ei tavallaan jotenkin näy se semmoista jotain niin yhteiskunnallista titteliä tai arvoa, että kaikki on vaan niin kuin saunassa samanvertaisina. Ja siitä mä tykkään tästä tosi paljon, koska tämä on jotenkin niin perinteinen, kun sitten taas jotkut semmoiset modernimmat saunat saattaa olla tehty enemmän vähän niin kuin vaikka turisteille, ja sitten ne niin kuin sisäänpääsymaksut esimerkiksi saattaa olla aika korkeat, mikä rajaa sitten myös sitä osallistujakuntaa, niin tämä on oikeasti semmoinen jotenkin, että tosi monenlaiset ihmiset käy täällä, ja täällä on tosi semmoiset pitkät perinteet ja semmoinen niin kuin yhteisöllisyyden tuntu, että se on esimerkiksi musta ihanaa, että täällä on paljon ihmisiä, jotka on käynyt täällä vuosikymmeniä, ja niillä on yhä semmoinen rutiini, että ne käy täällä viikoittain tai parikin kertaa viikossa. Sä oot käynyt täällä niin kuin jo paljon ennen kuin sä olit politiikassa silleen, niin kuin aktiivisesti mukana. Ja tietysti toi niin kuin sosiaalinen puoli, sä nautit siitä varmasti muutenkin, mutta varmaan poliitikkona myös, niin kuin, en haluaisi sanoa hyödyllistä, mutta niin kuin, tai niin kuin silmiä avaavaa se, että siellä pääsee sit myös niinku keskustelemaan ja tapaamaan ihmisiä, jotka ei ole normaalisti sellaisessa omassa välittömässä niinku sosiaalisessa piirissä. Joo, toi on tosi hyvä huomio. Mä en vaan itse tavallaan jotenkin, se ei ole mulle niin ehkä suuri niinku lisähyöty mun työn takia, koska myös teen niinku psykologin töitä ja koska mä teen niinku uraohjausta niinku TE-toimistossa, niin se on niinku maksuton kaikille avoin palvelu, niin mä tapaan sitä kautta esimerkiksi tosi paljon ihmisiä niinku erilaisista niinku elämäosa-alueista. Sitten tavallaan ehkä tulee vielä puhuttua, tai no luonnollisesti tulee puhuttua vielä syvemmin kuin saunassa, mutta kyllä niinku sit se on mulle tosi arvokasta, että varsinkin on tavannut paljon just niinku eläkeläisiä niinku saunan kautta. Ja se on mulle jotenkin semmoinen tärkeä yhteisö, se Rauhaniemen eläkeläisyhteisö. Varsinkin silloin, kun olin opiskelija, niin mä tykkäsin käydä Rauhaniemessä aina niin kuin arkisin siinä ensimmäisenä aukiolotuntina, milloin kaikki eläkeläiset käy. Ja se on mun lempivuoro, koska sit siinä on jotenkin semmoinen poikkeuksellisen niin kuin yhteisöllinen tuntu. Että siinä on jotenkin semmoinen, niin kuin, että kaikkia niin kuin tervehtii ja niin kuin jotenkin jutellaan niin kuin, silleen, niin kuin vielä enemmän silleen, jotenkin niin kuin yli tavallaan sen oman seurueen. Se on musta tosi ihanaa. Se kuulostaa kivalta niille ihmisille, jotka tykkää sellaisesta. Ei tarvitse tykätä. Mulle se on tosi tärkeää jotenkin se suomalainen niin kuin saunakulttuuri. Se on niin kuin ainutlaatuinen osa meidän kulttuuriperimää. Ja sitten jotenkin tavallaan se on semmoinen asia, mistä mä oon tamperelaisena tosi ylpeä, koska Tamperehan on maailman saunapääkaupunki. Käytännössä kaikkien tamperelaisten julkisten saunojen julkisivussa, myös Rauhaniemessä on semmoinen kyltti, missä lukee niin kuin Sauna Capital. Se jotenkin liittyy siihen, että täällä on poikkeuksellisen paljon niin kuin nimenomaan julkisia saunoja, tämmöisiä, mihin pääsee ilman mitään yksityisvuoroa ja niin kuin erityisesti väkilukuun suhteutettuna. Et esimerkiksi... Joo, ja muutenkin saunoja per capita on kai Tampereella eniten. Joo, varmasti. Joo. Se on jännä, kun esimerkiksi niin kuin Helsingissä, niin kuin vaikka jotenkin luulisi, että Helsingissä on kaikkea, niin siellä ei ole niin kauheasti silleen kuin julkisia saunoja, minne pääsisi täysin avoimesti. Et monesti muissa kaupungeissa ne on semmoisia, että ne vaatii joko niin kuin jonkun esimerkiksi avantointi-jäsenyyden, tai sitten ne on semmoisia, että niitä voi vuokrata niin kuin yksityiskäyttöön sille, että se maksaa niin kuin just joku 800 €. Et ne on tarkoitettu selvästi enemmän niin kuin organisaatioille. Jep. Voi ei, luna on jumissa. Voi ei. Olet kuin uitettu koira. Luna on uitettu. Ja sä oot asunut tässä sit niin kuin melko lähellä jo jonkin aikaa. Joo, 2,5 vuotta asunut Lapinniemessä. Et me muutettiin mun puolison Raipen kanssa sinne korona-aikana. Et kävi semmoinen kliseinen niin kuin
liikakaupunki alkoi ahdistaa, haluaa jotenkin niin kuin luonnon helmaan, niin muutettiin sitten tänne. Sulle on luonto ollut aina lähellä sydäntä? Niin. Joo, on se ollut aina. Musta tuntuu, että mulla oli ehkä teini-ikäisenä oli joku semmoinen niin kuin kausi esimerkiksi, kun ei halunnut mennä mihinkään mökille esimerkiksi, että se jotenkin oli semmoinen tavallaan jotenkin, mutta se oli jotenkin selvästi vaihe, että sit silloinkin mulla oli tosi tärkeää esimerkiksi vaikka joku niinku, se, että voi pysty katsoa vaikka niinku öistä tähtitaivasta, niin se oli mulle jotenkin tosi merkityksellinen juttu ja myös semmoinen ylipäätään, niinku, että sai niinku tavallaan olla luonnossa silleen rauhassa, mutta niinku, että se oma luontoisuudekin on muuttunut niinku ajan myötä ja se konkretisoitu mulle varsinkin silloin, kun mä olin siellä Espanjassa vaihdossa, niin silloin mulla jotenkin osui se tosi kovaa se niin kuin lähiluonnon puuttuminen. Että se oli, jotenkin huomasin, että se oli mullekin yhtäkkiä tosi vaikea asia ja että kaipasi erityisesti sit just niin kuin suomalaista niin kuin luontoa. Että jotenkin huomasin, että se tuntui niin kuin osalta jotenkin omaa minuutta. Joo. Vaikea selittää, mutta mä huomasin sen siellä jotenkin, että miten paljon, kun jotenkin ei ollut sitä, niin huomasi, että miten niin kuin vaikeita tunteita se sitten herätti. Jep. Sitä ei ehkä aina tule hirveästi ajateltua, että miten niin kuin ainutlaatuinen luonto meillä on ja paljon metsää. Kun mä ajoin just Lappiin autolla siis siinähän on puita niin kuin tien varrella koko ajan. Tietysti metsää hakataan koko ajan niin kuin ennätystahtiin ja näin. Kyllä. Näin mutta jotenkin se, että me ollaan sellainen niin kuin hirveän metsäinen puiden maa edelleen, niin se unohtuu jotenkin tosi helposti. Se on jotenkin niin itsestäänselvyys, että me nähdään koko ajan puita. Joo, kyllä just tää. Siis se on hurjaa, että miten niinku monessa maassa ei vaan ole sellaista lähiluontoa. Mä tykkään monesti käydä uimassa tällä puolella, tuolla, missä on joku uimassa. Siellä ei niin moni käy uimassa jostain syystä, mutta se on monesti vähän rauhallisempi. Ja sit mä tykkään uida niinku tosta ja niinku takaisin. Ja sit mä aina katselen samalla näitä niinku veneitä ja sitä Näsijärveä ja Kauppia. Ja sit mulla tulee siitä semmonen niinku vahva yhteydenkokemus siitä, että tää on niinku mun koti. Täällä musta tuntuu eniten siltä, että tää on mun koti. Tää on mun lempipaikka koko maailmassa. Wow. Eli Näsijärvi on selvästi sun niinku, enemmän kuin Pyhäjärvi. Joo, kyllä mä sanoisin niin, mutta se on tavallaan ehkä vähän sattuman kauppaa sen takia, koska täällä mä oon niinku jotenkin tavallaan sit ollut enemmän. Kyllä mä Pyhäjärvestäkin pidän, ja sit se on niinku jännä, että Pyhäjärvihän on monesti niinku lämpimämpi. Mutta mä tykkään molemmista ja sitten mä tykkään siitä, niinku, että miten ne yhdistyy sillä niinku koskella jotenkin. Et mun mielestä se on tärkeä osa Tamperetta, että on nimenomaan niinku kahden järven välissä. Jep. Se on jotenkin tosi ainutlaatuinen ja niin kuin kaunis piirre tässä kaupungissa. Ja että keskusta on sellainen niin kuin kapea kaistale vaan niiden järvien välissä. Niin, just silleen. Se on tosi jännää. Joo, kyllä. En tiedä, ei ole välttämättä lemppareja näistä kahdesta, mutta kyllä mä Näsijärveä tietysti näen paljon enemmän. Mä lenkkeilen paljon tuossa Kaupissa. Niin. Joo, ja sit se on ihana, kun Näsijärvi on niin iso, että sitä pitkin pystyisi niinku matkaamaan monin paikkoihin. Jep. Joo, mä oon monesti ajatellut, että täytyisi niinku käydä noilla sisävesiristeilyllä. Eikö niitä menee niinku jonnekin Virroille asti? Menee niitä aika pitkälle, joo. Mulla on ollut myös sellainen haave, että mä haluaisin tehdä jonkun semmoisen niinku pyörä/risteilyretken. Niin joo. Että menee niinku laivalla. Niinku ensihankin ja sitten pyöräilee sieltä. Mutta en ole vielä jotenkin saanut aikaiseksi. Mä rakastan niinku pyöräillä Tampereella. Niinku mun kaksi semmoista lempi niinku liikkumisen tapaa. Uiminen ja pyöräily. Et sitä mä teen eniten. Mitä sä tykkäät Tampereen pyöräilyinfrasta? Se on surkea. Vihaan sitä. Mä meinaan kuolla joka päivä. Okei. Joo, mä ajattelin, että jotenkin harvoin kuulee, kun tamperelainen sanoo rakastavansa pyöräilyä Tampereella. Ei voi sanoa, niin, koska se on niin kamalaa. Se on hyvin tyypillistä, että ei niin tiedä, missä pitäisi pyöräillä. Ja sitten jos pitäisi pyöräillä sillä kävelytiellä, niin sit se on liian kapea. Ja siinä on selkeästi merkitty sitä, että niin missä kuuluisi pyöräillä. Ja sitten jos ei taas saa pyöräillä kävelytiellä, niin sit pitäisi pyöräillä autotiellä. Ja sitten autoilijat suuttuu, mutta sitten jos pyöräilee kävelytiellä, kävelijät suuttuu. Ja sitten mun kaikista eniten inhokki on se Hämeenkadulla, kun ne rakensi sen, niin ne remontoi sen kokonaan. Ja sitten rakensi siihen ne uudet pyörätiet. Niin se on oikeasti. Joka kerta kun mä oon siellä, niin mua ärsyttää. Et kun se on niinku saman värinen kuin se muu tie, että se ei niinku erotu siitä. Kävelijät ei ikinä näe, että siinä on pyörätie.
Ja sit käytiin kuulemma silloin keskustelua, että voisiko se olla erivärinen. Ja sitten ne koki, että se olisi niinku liian ruma, jos se olisi erivärinen. Että se niinku ei olisi niinku maisemallisesti esteettinen. Niin voisiko joku ajatella, että liikenneturvallisuus on ehkä tärkeämpää. Onko se pakko maalata rumalla värillä? Niin, nimenomaan. Että sehän voisi olla vaan niinku jotenkin niinku eri tavalla niinku tehty. Ja sitten samalla tavalla nyt kävi tuossa Rantatampeellassakin, siitäkin on nyt käyty keskustelua, kun sinnekin rakennettiin kokonaan niinku uudet ne kevyen liikenteen väylät. Ja sitten teki sit pyöräilytiestä niinku asfalttia ja sitten kävelytiestä semmoisen niinku mukulakiven. Ja kuka ei tykkää kävellä niin mukulakivillä, niin kaikki menee siihen pyöräilytielle. Et esimerkiksi vaikka jos on pyörätuolilla tai niinku lastenrattailla, niin ei sitten edes pysty menemään. No joo, sori kun nyt ränttäsin. Saa räntätä ilman muuta. Joo. Ja itse vähän niin kuin kalastelin sen ränttäyksen sieltä. Joo. Koska mä niin kuin tykkään rullaluistella, mutta ei täällä oikein voi. Mitä muuta sä teet, kun saunat ja pyöräilet ja uit? Sä teet niitä niin paljon, että jääkö politiikan ja niiden lisäksi vielä aikaa muulle? Töille. Ai. No kyllä mä myös niinku makaan ja niinku katson niinku televisiota. Sä olit melko uutena tamperelaisena ihan niinku yksi tällaisia niinku, noiden aluevaalien ääniharavia. Miltä susta tuntui sellainen niinku luottamus, minkä sait pirkanmaalaisilta aluevaaleissa? No tosi hyvältä ja myös se luottamus, minkä sai niinku eduskuntavaaleissa. Se oli huikea se sun tulos kyllä eduskuntavaaleissa. Joo. Todella hurja. Joo, en mä olisi ikinä sellaista niinku voinut kuvitella. Mä lähdin politiikkaan silloin ekan kerran aluevaaleissa ja sit silloin ei tavallaan tiennyt yhtään, että mitä siitä niinku tulisi niinku seuraamaan, että miten se tulisi menemään. Että oli niinku positiivinen yllätys ja on tietysti tosi jotenkin niinku kiitollinen siitä ja varsinkin silloin niinku alussa siitä tavallaan tuli vähän niinku jotenkin niinku paineita, että näin moni ihminen on luottanut, mutta mä oon niinku uusi ja on paljon opittavaa ja että niinku pystyykö niinku vastaamaan ihmisten odotuksiin. Ja sit se on ollut niinku myös semmoinen harmin aihe ylipäätään niinku siinä aluepolitiikassa, niinku hyvinvointialueelle, että miten vähän niinku vaikutusvaltaa on ja että miten niinku vaikeaksi se niinku vaikuttaminen siellä on tehty, että tuntuu, että on niinku hankalaa saada ihmisten ääntä kuuluviin. Sanoit, että se vaalitulos itsessään oli positiivinen yllätys, niin minkälainen yllätys tuo varsinainen politiikan teko on ollut? Kyllä se oli siis varsinkin niinku alussa, se oli niinku suorastaan niinku semmoinen kulttuurishokki mun mielestä. Et mulle tuli niinku että se politiikka on niin outo maailma ja niinku ihmisten toimintavat politiikassa on outoja, että se on hyvin erilaista kuin niinku muu elämä, niin sitten tuli jotenkin vähän niinku järkytyksen tavallaan niinku se tapa, millä ihmiset esimerkiksi niinku puhuu toisilleen, niinku varsinkin niinku semmoisissa valtuuston kokouksissa tai niinku täysistunnoissa, mitkä niinku kuvataan ja mitkä näkyy suurelle yleisölle, että siinä monesti just tulee semmoinen niinku aika niinku toksinen ja aggressiivinen siitä ilmapiiristä. Okay. Ja tavallaan esitetään niille omille äänestäjille. Joo, just näin, että ihmiset on mukavimpia silloin, kun ei ole kamerat päällä, mikä on niinku aika hassua. Jep. Joo, ja sit olisiko sellainen kulttuuri, missä olisi niin cooli olla mukavaa, että ollaan mukavia silloin, kun on kamerat päällä? Eikö voisi kuvitella näin? Mutta joo, ja sitten huomasin, että varsinkin niinku uutena ja nuorena on tosi vaikeaa niinku sopeutua siihen politiikan kulttuuriin, kun ei siinä tavallaan saanut mitään semmoista niinku perehdytystä tai opastusta, että miten niinku pärjätä siinä niinku maailmassa. Ja sitten toisaalta myös se, että se on muutenkin vaikea puhua silloin, jos on niinku tavallaan ainoita jonkun tietyn ihmisryhmän edustajia ja kaikki muut on paljon vanhempia ja kokeneempia, niin se on lähtökohtaisesti jo vaikeaa. Ja sitten jos se ilmapiiri on vähän niinku semmoinen, että jo ennen kuin sä puhut, niin ihmiset ajattelee, että sä oot niinku ääliö sen takia, koska sä oot jonkun tietyn puolueen edustaja esimerkiksi, niin se vaikeuttaa aika paljon sitä puhumista, kun sitten taas itse on tottunut esimerkiksi niinku jotenkin yliopistomaailmassa siihen, että on se silloinkin vaikeaa puhua, jos on se nuorin jossain huoneessa, mutta siellä on niinku lähtökohtaisesti kuitenkin silleen, niinku, että niinku arvostetaan ja tuetaan nuorempia kollegoita ja nähdään se niinku nuorten ääni itsearvoisesti tärkeänä. Et sit se jotenkin, että millainen se realiteetti politiikassa on, niin niinku tuli niinku ikävänä niinku yllätyksenä vastaan. Ja sut on mun mielestä vielä otettu niinku tosi hyvin vastaan silleen yli puolueen rajojen, että niin kuin usein saa esimerkiksi Twitterissä lukea niin kuin
siitä, että aivan muiden niin kuin, ja jopa vähän vastakkaisiakin näkemyksiä edustavien puolueiden niin kuin edustajat kiittää sua hyvistä aloitteista tai niin kuin hyvistä näkemyksistä ja toimintatavoista, että sitten varmaan niin kuin jollain, joka ei saa nauttia niin kuin sellaista suosioa, niin se on vielä sitten varmaan isompi shokki. Joo, siis ihan varmasti. Ja sitten se on ehkä monesti just niinku ristiriitaistakin, että monesti tavallaan semmoisella kärkkyydellä saattaa niinku pärjätä vaaleissa ja päästä politiikkaan, että se tavallaan jotenkin niinku sillä saa tavallaan enemmän huomioon kuin semmoisella niinku asiallisuudella, rakentavuudella ja semmoisella, että niinku ymmärrän tämänkin näkökulman. Niin sitten se voi olla jännä, että sitten tavallaan, jos semmoinen ihminen, joka on päässyt sillä kärkkyydellä niin jollekin paikkaan, ja sitten se on siellä paikassa, ja sitten tavallaan ei ole tottunut siihen ilmapiiriin, niin sitten se voi tulla aika niin kuin isona yllätyksenä ja vähän niin kuin just niin kuin järkytyksenä, että miten se sitten otetaan vastaan. Ja sitten toisaalta se, että miten vaikea voi olla edistää asioita, jos ihmisillä on susta semmoinen mielikuva, että sä oot niin kuin kärkäs ja haastat riitaa esimerkiksi, että niin. Mutta, ja sit, niin. Jotenkin mun mielestä sun noi hienot vaalitulokset on luonut mulle sellaista toivoa jotenkin äänestäjänä ja aktiivisena yhteiskunnallisena keskustelijana, että niin kun, että sillä asiantuntemuksella ja asiallisella tyylillä voi oikeasti vielä pärjätä. Et kun niin hirveän monet niin kun ääniharavista on sellaisia, että niillä on tavallaan niin kuin ehkä just sellainen kärkäs tyyli ja paljon mielipiteitä, mutta jotenkin mitä vanhemmaksi mä tuun, niin sitä vähemmän mua kiinnostaa mielipiteet. Mua jotenkin kiinnostaa enemmän sit sellainen niin kuin ihan raaka asiantuntemus ja sit sen perusteella tehdyt niin kuin perustellut näkemykset. Joo. Kyllä mä luulen, että yhä useampi ihminen kaipaa just sellaista, että sitä on niin kuin tutkittukin, että niin kuin tosi iso osa suomalaisista vieraannuttaa politiikasta just semmoinen niin kuin, jotenkin liika vastakkainasettelu tai just se semmoinen niin kuin negatiivisuus tai niin kuin aggressiivisuus, mitä siinä on, että usein ihmiset haluaisikin just enemmän, että politiikassa olisi semmoista niin kuin jotenkin niin kuin, lisää Julia Sangeroja. No en nyt itse sanoisi noin, mutta kiitos. Joo, mielenterveysasiat on ehkä kuitenkin sit sellainen, että siinä niinku varmaan helppo löytää kenen tahansa kanssa ainakin jonkin verran sellaista yhteistä näkemystä. Että kukaan ei ole sitä mieltä, että no joo, nuorten mielenterveysongelmat ei ole mikään juttu. Jep. Et se, mikä politiikasta ehkä usein puuttuu, on tavallaan semmoinen niinku ymmärrys siitä, miten niinku kaikki politiikka on mielenterveyspolitiikkaa. Ja että vaikka lasten ja nuorten mielenterveysongelmia ei voi ratkaista sille, että tarjotaan terapiaa, mutta sitten samaan aikaan esimerkiksi vaikka leikataan koulutuksesta ja lisätään lapsiperheköyhyyttä. Että ne on niinku just niitä tekijöitä, mitkä aiheuttaa ihmisille mielenterveyden ongelmia tai ainakin lisää huomattavasti sitä todennäköisyyttä sairastua niihin. Meillä ei niinku näy yhteiskunnassa esimerkiksi sellaiset työttömät, joka on aika iso joukko, semmoisia ihmisiä, jotka on niinku suht lähellä eläkeikää, mutta että heillä olisi vielä niinku, olisi niinku pitkä aika niinku mahdollisuus olla työelämässä. Niin kuin sanotaan esimerkiksi vaikka niinku noin 60-vuotias ihminen, joka on tehnyt vaikka niinku 40 vuotta työuraa jollain sellaisella alalla, mikä yhtäkkiä lakkaa olemassa teknologisen kehityksen myötä. Ja sitten sellaisella ihmisellä ei ole niinku muuta koulutusta tai niinku osaamista. Ja sitten on tosi vaikea työllistyä, kun sitä koulutusta semmoiseen uuteen tehtävään ei ole. Ja sitten toisaalta myös niinku valitettavasti meidän työmarkkinoilla on paljon ikäsyrjintää. Niin eihän tollaiset ihmiset näy siinä niinku työllisyyskeskustelussa ollenkaan, kun puhutaan vaan niinku jotenkin siitä, että vähän niin kuin ihmiset valitsis olla työttömiä, että vähän niin kuin, että he haluaisi työllistyä. Sitten taas monella, varsinkin semmoisella iäkkäämmällä ihmisellä on niin kuin todella voimakas se työmoraali ja sitten saattaa olla sitonut sen oman niin kuin itseisarvostuksen kokonaan työhön. Sitten se aiheuttaa todella voimakasta niin kuin tuskaa se, että ei ole itse työssä ja sitten jotenkin saattaa just sanoa sitä, että mä oon aina ollut työssä. Sitten heille just se aiheuttaa vielä niin kuin paljon tavallaan lisäkuormitusta, kun näkee sen, että miten niin kuin vaikka politiikassa puhutaan työttömistä jotenkin silleen, että niin kuin, no niin kuin just se olisi jotenkin oma valinta ja jotenkin omaa laiskuutta ja tyhmyyttä. Mutta todellakin niin kuin työttömyyteen ja erityisesti pitkäaikaistyöttömyyteen kohdistuu tosi paljon ennakkoluuloja, mikä sitten varmasti myös lisää sitä niin kuin sen työttömyyden niin kuin kuormittavuutta ja niin kuin semmoista ahdistusta. Hei, ahdistuksesta puheen ollen. Mainitsit tuossa aiemmin tuon
Game of Thronesin. Minkälaisesta fiktiosta muuten pidät? Onko Game of Thronesin tyyppiset sun lemppareita vai? No, ei mulla ehkä semmoista mitään niinku kategorista suosikkia, että muutenkin huomaa ehkä, että viime vuosina on jotenkin vähemmän alkanut katsoa enää mitään jotenkin niinku uusia niinku sarjoja ja elokuvia. Se on vähän sama juttu kyllä. Joo, tykkään niinku fantasiasta myös ja aika silleen laidasta laitaa ja tykkään paljon niinku videopelaamisesta. Ai jaa. Joo, ja mä tykkään varsinkin siinä sit fantasiasta, että mä jotenkin tykkään siitä, että siinä on joku niinku, vaikka taikuuden elementti tai joku semmoinen yliluonnollinen elementti. Okay. Mun lempipeli on toi Horizon Zero Dawn, mikä sijoittuu niinku tulevaisuuteen ja se on vähän niinku jotenkin semmoinen vähän skifi-tyyppinen tavallaan, mutta se on hauska, koska se niinku yhdistää niinku teknologista kehitystä, mutta sitten niinku luontoa, koska se tavallaan kuvaa ihmiskuntaa vähän niinku semmoisen niinku, tavallaan niinku tuhon jälkeen. Et sit siinä on niinku ne teknologisen kehityksen rauniot sille, että niinku luonto on niinku ottanut maailman takaisin, niin se on mulle tosi jotenkin tärkeä ja niinku kiinnostava peli ja siinä käsitellään tosi hienosti vaikka esimerkiksi ilmastonmuutosta. Et mulle pelit on jotenkin tosi tärkeä niinku, myös niinku viihteen muoto, mutta myös niinku taiteen muoto. Et mun mielestä sitä kautta voidaan käsitellä monia tarinoita niinku paremmin kuin elokuvan keinoin siksi, koska sit ihminen on niinku itse osallisena sitä. Et se voi tuntua paljon vaikuttavammalta, kun on niinku itse tekemässä jotain niinku, niitä valintoja, jotka johtaa johonkin lopputulokseen. Et mä joskus esimerkiksi pelasin semmoisen pelin, mikä oli mun mielestä niinku Amnestyn tekemä, mikä liittyi niinku kuolemantuomioihin. Että siinä oli siis semmoinen niinku ihminen, joka oli tuomittu kuolemaan ja sitten se oli vain yksi asia, mikä pystyi tekemään, mikä oli semmoinen, että vetää niinku vivusta, että se ihmisen kuolemantuomio niinku toteutuu. Ja koska siinä ei ollut niinku mitään muuta vaihtoehtoa, niin sitten sitä niinku klikkasi. Ja sitten se peli vaan päättyy siihen ja sitten siinä on niinku tavallaan niinku ilmoitus sitä, että se niinku ihminen on kuollut. Ja vaikka sen pelin poistaisi ja asentaisi uudelleen, niin sitten siinä on niinku silti se sama lopputulos, että sitä ei enää voi muuttaa. Ja mun mielestä se oli tosi jotenkin niinku herättelevä pohtimaan jotenkin sitä, miten se niinku voi tuntua tavallaan siltä, että jollekin valinnalle ei ole muut vaihtoehtoa, vaikka tavallaan aina olisi se vaihtoehto olla tekemättä jotain. Ja sitten joskus, jos tekee jotain, niin kuin vaikka esimerkiksi kuolemantuomioon, niin sitten se on peruuttamaton ja sitä ei enää voi muuttaa. Niin mun mielestä se oli paljon vaikuttavampi kokemus tavallaan, kun oli itse jotenkin mukana siinä, kuin se, että jos olisi vaan niinku lukenut tommosen niinku vähän niinku tarinana tai niinku nähnyt elokuvana. Mutta joo, mä oon aina tykännyt niinku paljon pelaamisesta, monenlaisesta. Mä tykkäsin esimerkiksi lapsena ratsastuspeleistä. Okei. Mutta mä oon myös aina tykännyt teknologiasta, että sit mä jotenkin niinku, sen takia mä myös niinku pelasin ratsastuspelejä ja myös koodasin itselleni aikoinaan omat ponisivut. Oi vau. Joo. Siis ihan niinku teit sä jollain editorilla vai jollain joo. Siinä oli niinku tää HTML-koodi, että se ei ollut kauhean niinku vaikea. Mut kuitenkin 2000-luvun alussa. Jep. Mä oon kans niinku Ysärillä käsin koodannut nettisivuja joskus HTML-koodilla. Joo. se oli kivaa. Se oli kivaa. Sitten tein parempia taloudellisia valintoja ja lähdin humanistiselle alalle. Joo, se onkin hyvä valinta. Mutta joo. Mutta myös se Horizon Zero Dawn, niin se puhuttelee mua myös siksi, koska mun tavallaan semmoinen unelmakaupunki, niin kuin tämä myös liittyy Tampereeseen, niin mun unelmakaupunki olisi semmoinen niin kuin jotenkin luontoa ja teknologiaa niin kuin yhdistävä. Että niin kuin ollaan samalla niin kuin mukana niin kuin teknologisessa kehityksessä, mutta sitten tavallaan jotenkin se luonto pysyy siinä vahvasti mukana. Ja että sitä teknologiaa voidaan myös niin kuin valjastaa palvelemaan sitä luontoa. Niin se on mun semmoinen utopia. Tampereellahan on niin kuin hieno erikoisuus, mistä moni ei välttämättä tiedä, että täällä on pronssikauden aikaisia hautoja, sellaisia lapiraunioita, mitkä on musta tosi maagisia. Missäs niitä on? No niitä on niinku tuolla Niemenrannan lähellä. Okay. Tuolla niinku vastarannalla. Kannattaa käydä joskus katsomassa. Suomessahan on muistaakseni joku 5 Unescon maailmanperintökohdetta ja 2 niistä itse asiassa sijaitsee Raumalla, mitä moni ei tiedä, koska moni luulee, että siellä on vaan se Rauman vanha kaupunki, mutta siellä on sen lisäksi ne paikalliset lapirauniot, mitkä on Suomen isoimmat. Ne on myös just niinku pronssikauden aikaisia hautoja ja ne on superhienot, vaikuttavat. Wow. Joo, kiinnostaisi kyllä. Joo, kyllä, kannattaa käydä. Jotkut sanoo, että ne on vaan kasakiviä, mutta mun mielestä ne on vaan kasakiviä. Sä harrastat paljon kulttuuria. Mä huomasin kesällä, että sä
tykkäät vinguttaa museokorttiin niin kuin Joo. minäkin tykkään. Mä rakastan museokorttia. Se on aivan mahtava. Joo. Mulla on se museokorttisovellus, mikä on tehty tosi pelilliseksi. Ja mulle se oli tosi niinku hauskaa ja nautinnollista just tavallaan, että siinä pystyi niinku keräämään niitä niinku tasoja, niinku nousee korkeammalle niinku levelille. Kävi niinku useammassa museossa. Mulla vaan tuli vähän tälleen niinku humble brag aika nopeasti se korkein taso vastaan, jolloin niinku mun on täytynyt itse asettaa uusia tavoitteita. Ja mulle tuli just äskettäin 100. Museokortille lisää leveleitä, please. Kyllä, lisää leveleitä. Niin mulle tuli just 100 leveliä, 100 käyntiä täyteen. Se oli mulle henkilökohtaisesti tärkeä saavutus, mutta en ole saanut vielä mitään palkintoa. Ei ollut mitään semmoista niinku onnittelua siinä niinku sovelluksessa. Niin semmoisen palautteen jättäisin. Mulla on niinku deittailumaailmassa yksi kriteeri on sellainen, että mä sovin mielelläni treffit museon, että mä näen, että onko sillä museokortti. Ja jos ei ole, niin se on kyllä vähän sus. No ymmärrän hyvin. Mä luulin, että sä sovit niitä museoon sen takia, koska museossa käyminen on loistava treffi-idea. Se on niinku täydellinen niinku uuden ihmisen tapaamiselle. Siinä on se puoli kyllä myös, joo. Niin, koska esimerkiksi jos käy elokuvissa, niin siitä on tosi vaikea keskustella, koska täytyy katsoa sitä elokuvaa. Mutta näyttely tai museo on täydellinen siihen, koska siinä niinku voi niinku luontevasti olla hiljaa ja tutkailla asiaa, mutta jos tulee puhuttavaa, voi luontevasti puhua. Ja sitten siinä on koko ajan luonteva puheenaihe, niin kuin esimerkiksi joku teos, että mitä mieltä olet tästä? Kyllä. Se on täydellistä. Se on niinku myös jännä niinku kulttuuri siitä, että kun puhuttiin siitä, miten kaikki politiikka on mielenterveyspolitiikkaa, niin se on semmoinen, minkä arvoa mielenterveydelle usein ei nähdä, siis kulttuurin. Että nythän oli niinku hyvä keskustelu. Oliko se viime keväänä vaaliaikaa, kun Riikka Purra sanoi, että kulttuuri on luksustuote, vähän semmoinen ylimääräinen hyödyke. Et mun mielestä se kuvasti tosi hyvin semmoista asennetta, mikä politiikassa usein on kulttuurin kohtaan. Että se nähdään tavallaan jotenkin semmoisena, mistä voi tinkiä, että se on vähän turhaa tai ylimääräistä. Ja että sillä ei nähdä arvoa, vaikka ihan tavallaan just tolleen objektiivisestikin mitattuna me nähdään, että sillä on iso merkitys ihmisten terveydelle esimerkiksi ja kansantaloudelle. Mutta toki täytyy nyt taas sanoa, että se on raskasta, että niitä asioita täytyy aina perustella sen mukaan, että sillä on joku välineellinen arvo, joku mitattava tulos. Että sehän on jotenkin osa sitä ongelmaa, koska mä oon vähän alkanut inhota myös niitä kulttuuri- ja taiteen terveysvaikutukset keskusteluita, koska hyvällä taiteella voi olla myös kielteisiä vaikutuksia ihmisen mielenterveyteen ja näin, että se siis voi olla. Näetkö että se on kielteinen vaikutus, jos joku taide herättää tavallaan jotain vaikeita tunteita? Niin no ei siis välttämättä ole, mutta just se, että jotenkin se keskustelu menee vähän liian helposti siihen, että no joo, kulttuuri on tällainen kiva juttu, joka voi lisätä meidän hyvinvointia ja siitä tulee hyvä mieli ihmiselle ja näin. Mutta kun tosiasia on se, että se on tärkeimpiä asioita, mitä meillä on, riippumatta siitä, millainen mieli meille siitä tulee ja paraneeko meidän terveys siitä vai ei. Just niin. Toisaalta mä näen itse sen silleen laajemmin, että taiteella voi olla iso arvo myös siinä, että se herättää ihmisissä vaikeita tunteita, koska se voi herätellä joihinkin asioihin, mitkä on tärkeitä. Ja sitten tavallaan me myös tiedetään tutkimuksesta, että kokemus elämän merkityksestä ja siitä, että tekee merkityksellisiä asioita, on äärimmäisen tärkeää mielenterveydelle silloinkin, kun siitä aiheutuisi väliaikaisesti jotain kuormitusta tai sellaisia vaikeita tunnetiloja. Nythän me eletään vähän sellaisessa kulttuurissa, että jotenkin kielteisiä tunteita pidetään jotenkin vähän huononakin asiana, jotenkin vältellään ja yritetään suojella ihmisiä tunteiden tuntemiselta. Joo, just niin. Se on tosi huolestuttavaa. Sitä kuvattiin musta tosi hyvin siinä elokuvassa silloin se Don't Look Up, mikä käsitteli just sitä, miten ihmiset suhtautuu ilmastonmuutokseen. Ja sitten se oli ihan semmoinen sivunyanssi siinä, mutta musta se oli niin osuva, kun siinä oli kehitetty joku semmoinen uusi teknologinen sovellus, että aina jos joku mittari havainnoi, että ihmiselle tulee paha mieli jostain, niin sitten sillä automaattisesti aletaan näyttää jotain kissavideoita, että sille tulisi parempi mieli.
että siinä niinku automaattisena niinku jotenkin tavoitteena niinku poistaa se vaikea tunnetila. Se on hauska toi niinku suhtautuminen niihin vaikeisiin tunteisiin, koska se on niinku hyvin verrattavissa siihen, niinku, kun on olemassa niitä sairauksia, missä ihminen ei enää kykene tuntee fyysistä kipua. Joo. Ja sitten semmoista ihmistä on jatkuvassa hengenvaarassa, koska ne ei vaikka huomaa, jos niillä on käsi kuumalla hellalla, koska Joo. silloin puuttuu se kipuaistimus, joka aiheuttaa sen, että haluaa vetää sen käden siitä pois, eli suojella itseään. Niin samalla tavalla niin kuin kaikilla meidän tunnereaktioilla on tosi arvokas niin kuin, funktio ihan meidän selviytymisen kannalta. Niin jo, että ne kertoo meille jostain, niin kuin, jostain uhasta tai jostain, mistä pitäisi olla huolissaan. Tai... Esimerkiksi, joo. Esimerkiksi vaikka niin kuin ahdistus ja pelkohan niin kuin liittyy hyvin vahvasti siihen, että joku asia on meille vaaraksi. Me yritetään vältellä jotain uhkaa, mutta sitten toisaalta tunteet voi myös kertoa, tai olla tavallaan viestejä jostain asiasta, mikä on itselle tärkeää niin kuin ylipäätään. Et yleensä kaikki tunteet niin kuin voi sisältää jotain niin kuin arvokkaita viestejä. Kyllä joo. Joo, mä hoksasin joskus, kun mulla oli ollut pitkään sellaista, niin kuin, miksiköhän sitä nyt kutsuisi, jotain sellaista päämäärättömyyden ja arvottomuuden tunnetta. Ja sitten mä olin menossa esiintymään johonkin tilaisuuteen ja se jotenkin jännitti ja ahdisti mua se sinne meneminen hirveästi. Ja sitten mä ajattelin, että niin kuin, miksi tollaisiin pitää mennä, että kun mulle tulee tällainen tunne näistä, mutta sitten mä oivalsin, että se tunnehan kertoo vaan siitä, että se on mulle tärkeä asia. Joo. Ja mä välitän siitä kovasti ja se oli mulle niin kuin hirveän tärkeä oivallus, että hetkinen, että mä niin kuin oikeasti välitän asioista vielä. Joo, sulla on selvästi hyvät tunnetaidot. Oi, kiitos. Tässä on Koukkuniemi. Tää on kyllä kiva tää reitti täällä rannassa. Onko sä kävellyt täällä aikaisemmin? Mä oon juossut täällä, en tiedä olenko kävellyt. No lasketaan. Mutta Koukkuniemihan on hauska siitä, että se on Pohjois-Pohjan suurin vanhainkoti. Tiesitkö sitä? En tiennyt sitä, mutta mä oon aina jotenkin tästä kulkiessa ollut kauhean iloinen siitä, että tää on varmaan yksi niin kuin kaupungin arvokkaimpia ja niin kuin kauneimpia paikkoja. Niin. Ja niin kuin täytyy olla tämän tonttimaan arvo niin kuin ihan älytön. Ja sitten siihen rakennetaan vanhainkoti, että vanhukset saa niin kuin vanhalla iällään katsoa tonne noin Näsijärvelle ja näkee joka ikinen päivä tällaisen aivan ihanan ympäristön ja niin kuin, että kyllä jotenkin edistää elämästä nauttimista sellainen. Ehdottomasti. Ja haluatko kuulla hauskan faktan? Joo. Lapinniemi on niin kuin asukkaiden keski-iältään Tampereen niin kuin vanhin. Täällä on vanhimmat ihmiset ja se johtuu just tästä Koukkuniemestä. Onpa hienoa. Kato. Hei, mä ennen kuin mulla loppuu akku tästä kamerasta, me ollaan kohta tunti puhuttu, tiedätkö? Joo. Niin kysyisin sulta vinkkejä ihmisille, että mitä kannattaa tehdä Tampereella. Nyt on syksy jo alkanut, jopa minä myönnän, että ei ole kesä enää. Niin mä sanoin se heti aluksi. Käydä tietysti Rauhaniemessä. Saunassa ja uimassa. Kyllä. Se on ykkössuositus. Se on niin kuin best. Mitä muuta, vai kannattaako tällä muuta edes tehdä? No Tampereellahan on maailman suurin soraharju, Pyynikin harju. Se on mun toinen suositus aina turisteille. Kävin juuri eilen siellä. Se on erittäin kaunis ja hyvä paikka. Siellä kävisin munkkikahveilla ja ihastelemassa luontoa. Sitten lisäksi, monihan ei ehkä tiedä tätä, mutta Teiskohan on osa Tamperetta. Ja Tampereellahan on oma viinitila, Teiskon viini. Ei kerrota teiskolaisille, että sanoit noin, että kuuluu Tampereeseen. No ei kerrota. Se on tosi kiva, se on niinku suomalaisista niinku luonnontuotteista tehtyä viiniä, niinku esimerkiksi mitenköhän siellä on niinku esimerkiksi lakkaviiniä ja mustikkaviiniä. Sitten siellä on myös tomaattiviiniä, paikallinen erikoisuus. Se on ehdottomasti niinku kulttuurikohde, jota ei voi missata. Täytyy kyllä. Sinne on kiva niinku kesällä varmaan tehdä pyöräretki tai sitten muina vuoden aikoina mahdollisesti sitten taksilla tai bussilla. Kyllä. Teiskossa oli myös tuon Milla Paloniemen Bonifarmi, mikä oli myös hieno paikallinen nähtävyys, mutta hän nyt valitettavasti juuri muutti pois. Me menetimme Millan Bonifarmin. Millan Bonifarmin, se on tappio. Hei, kiitos paljon. Ihan loistavaa, että
pääsit tekemään tämän pikkuvideon. Ollaanko me valmiita? Kyllä, me ollaan varmaan valmiita. No wow. No, kiitos. Kiitos kun sain olla mukana. Kiitos. Tiesitkö sä, että täällä kuvattiin just elokuvaa? En tiennyt. Joo, se oli joku iso kansainvälinen elokuva. Jaa. Se oli tosi poikkeuksellista. Rauhaniemeä ei yleensä ikinä suljeta. Niin joo. Mutta se oli niinku suljettu kokonaan yleisöltä. Ja ne kuvasi sitä yön myöhään. Mä en tiedä. Musta tuntuu, että se oli joku semmonen ehkä sotakohtaus tai joku, koska ne ampui jotain sellaisia niinku hätäraketteja. Tai en mä tiedä, oliko se sotakohtaus itse asiassa. Älä laita tuota siihen videoon, mun kuulostaa ihan tyhmältä. Mä en ole mikään asiantuntija.